Mehän saadaan palautetta ihan jatkuvasti kaikilta ihmisiltä kasvojen ilmeet ja eleet ja sanavalinnat ja kaikki muut kertoo meille palautetta. Ja se on yksi erittäin hyvä konsti löytää tietoisesti niitä asioita, mitkä esimerkiksi itsellä voi olla vääristyneitä. Mä oon pitänyt tästä valtavasti. Mä seuraan ihan hirveän innolla näitä sun lähetyksiä ja vieraita. En ihan kaikkia vieraita. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Kaisa Mäkelä. Tervetuloa. Kiitos. Missä päin sä asut nykyään? Helsingissä asun nykyään. Joo. Muutimme Porvoosta tuossa kesällä. Joo, ja aikaisemmin nyt olin tuolla Itä-Suomessa ainakin opintoja tehnyt. Joo, mä oon Itä-Suomesta kotoisin kyllä. Joo, sulla on tämmönen mun mielestä hyvä kombinaatio näihin aikoihin on psykologiaa ja filosofiaa ja sitten myös tietojärjestelmätiedettä. Joo, kyllä. Etiikka on aika lähellä sydäntä, mutta niin on ollut psykologiakin koko aikuisien. Joo, mukava, että pääsit tänne piipahtaa. Ja tämä on nyt tämmöinen vähän epävirallisempi jakso. Tämä tuli oikeastaan tuon Helena Omanin aikaisempi hieno vierailija. Hän yllättäjä pyytämättä teki tämmöistä tuotesijoittelua. Mullahan ei ole siis tässä ohjelmassa mitään sponsoreita eikä muuta, mutta Helena antoi 3 kirjaansa, sanoi, että jos on niin kuin hyviä keskusteluja tulee, niin palkitse joku henkilö sitten jollain hänen kirjoistaan, ja sä nyt olet sitten se henkilö, eli onnittelut. Kiitos, mä oon tosi iloinen tästä. Joo, ja sä valitsit tämän keskusteluälykkyys painetilanteessa, Helanan uusin kirja. Siellä on ollut aikaisemman kirjan, joka tuolta näkyy, tuo tilannetaju, päätä paremmin, sä oot ilmeisesti jo lukupiirissä lukenut. Joo, meillä on sellainen johtaja naisten lukupiiri. Aivan loistavaa. Ja siellä luettiin tämä Helenan kirja ja se oli erinomainen ja siitä tuli erinomaista keskustelua kyllä. Joo, no avaas vähän jotain, mitä sun mielestä tässä Helenan ajattelussa on niin kuin mielenkiintoista ja hyödyllistä? No ehkä mun firmankin teeman mukaisesti tietoisuus on se, mikä tuossa eniten painaa, että mun firman nimi on Awareness Recreated, eli tietoisuus uudelleen luotuna. Ja me halutaan korostaa psykologisia elementtejä ja Helena tuo niitä erittäin hyvin esille tuossa edellisessäkin kirjassaan. Ja kaikki ajatusvääristymät ja muut, niin niitä toki pystyy oppimaan, kun vaan tietoisesti alkaa niitä kaivelemaan ja tavallaan ottaa ihmisiltä palautetta myös sitä ei-sanallista palautetta. Mehän saadaan palautetta ihan jatkuvasti kaikilta ihmisiltä kasvojen ilmeet ja eleet ja sanavalinnat ja kaikki muut kertoo meille palautetta. Ja se on yksi erittäin hyvä konsti löytää tietoisesti niitä asioita, mitkä esimerkiksi itsellä voi olla vääristyneitä. Ja ympäristöhän meitä ihan hirveästi vääristää meidän ajattelua. Joo, se on tosi mielenkiintoinen ja se on mennyt vähän rikki tässä etätyöaikana Teamsissa, että paljon niin näitä ei-sanallisia synkronointeja näe ja on vaikeampikin synkronisoida kuin tavallaan sä et ole samassa tilassa. Joo, se on kyllä itse asiassa tosi mielenkiintoista, koska mä oon tosiaan IT-alan ihminen taustaltani tässä parikymmentä vuotta IT-alalla ollut ja mä oon tehnyt aika paljonkin etätöitä tässä vuosien varrella ja mä oon kannattanut sitä aina ja mun mielestä tämä koronatilanne on tuonut sen hienon elementin, että jopa minä olen alkanut kaipaamaan toimistoaikoja. myöskin se, että näihin Teams-palavereihin sun muihin on tullut niitä ihmisiä, jotka ei ole millään tavalla teknisiä. Ja he on tuonut ihan hirveästi sellaista inhimillisyyttä ja just niitä psykologisia elementtejä niihinkin palavereihin. Esimerkiksi just monet ei-tekniset ihmiset on alkanut vaatia sitä, että pidetään se kamera päällä, vaikka se vie kaistaa ja monien yhteydet ei taivu siihen, eikä tietokoneiden suorituskyky riitä ja on kaikkea muuta huomioitavaa siinä sitten, mutta näitä on tullut lisää tässä korona-aikana ja mä oon hirveän tyytyväinen siitä. Joo, näin se on ja toi on kyllä hankala haaste toi yhteisöllisyys tässä end-to-end security-maailmassa, jossa sitten se screen ja ääni ja
jonkinlainen chatti on se, mikä pitää sut siinä yhteisössä. Joo. Mä oon tuonut tavallaan vähän tätä neuvottelijayhteisöä niin kuin tietynlainen kokeilu, eli siinä on aika vähän tätä niin kuin liveä. Tämäkin on eräänlainen kokeilu yhteisöllisyyden epäsynkronissa olevaa niin kuin lisäämistä. Että siellä on se Facebook-ryhmä, jossa on jonkinlaista keskustelua. Sitten on tavallaan nämä mun dialogit täällä niin kuin YouTubessa ja sitten äänellä tuolla Spotifyssa ja Applessa. Ja sitten mä yritän sitä niin kuin jonkin verran tuoda siis mun bisnesalueen ihmisiä ja tavallaan jaetaan kokemuksia sitten siinä, jotka on niin kuin tuossa joku sanoi vähän niin kuin, taisi olla sinä itse asiassa kahvipöytämäisiä keskusteluja. Mm. Niin koetko sä, että esimerkiksi tämmöinen neuvottelijayhteisökokeilu toimii tai mikä siinä sun mielestä niin kuin toimii sun mielestä, mitä sä oot sitä nyt vähän kattonut sivusta? Mä oon pitänyt tästä valtavasti. Mä seuraan ihan hirveän innolla näitä sun lähetyksiä ja vieraita. En ihan kaikkia vieraita, mutta yritysmaailmaan liittyen, kun olen startup-yrittäjä ja meillä on rahoituskierroksia tulossa ja olen tässä kasannut osakkaita ympärilleni, niin nämä keskustelut, mitä täällä on ollut, ja varsinkin nämä viimeaikaiset exit-keskustelut, niin samoin rahoituspuolen venture capital ihmiset ja muutkin, ja myös sun rooli on ollut ihan hirveän avartavaa ja mielenkiintoista, vaikkakin täytyy pienenä yksityiskohtana mainita, että kyllä mä jonkun verran tiedän rahoituspuolestakin, että olin ennen mun IT-uraa Suomen Pankissa töissä hetken aikaa, ja siinä vaiheessa, kun siellä tarjottiin vakituista työpaikkaa, niin sitten mä totesin, että mä menen johonkin muualle ja olen luovimmilla vesillä. Joo. Mutta joo, tämä toimii ihan hirveän hyvin ja mun mielestä tässä on ollut ehkä parasta se, että täällä on aitoja ihmisiä. Sulla on joku sellainen ominaisuus, että sä saat ihmiset rentoutumaan ja olemaan aika sellaisia omia itseään. Joo, voi kiitos. Joo, mutta toi Facebookin kanssa mä vähän kipuilen, kun se on kuitenkin semmoinen hieman sanotaanko nyt ainakaan ei teini-ikäisten mediani. Ja tuossa nämä puheenaiheen tyypit, Rami Kurimo ja Leevi Leivo, on sitten taas niinku melkein puolta mua nuorempia, niin ne on yrittänyt tavallaan Discordissa pitää tämmöistä keskustelua, mutta tämä on vähän niin kuin ongelma luoda läpi yhteiskunnan miellyttävä keskustelufoorumi, jossa kaikki kokisivat, että siinä on niin kuin järkeä olla mukana, että koska tämä on niin kanava riippuvainen tämä maailma nykyään, että sä oot jossain lokerossa jollain alustalla ja sitä on niin kuin hirmu vaikea laajentaa sitten niin kuin laajaksi. Joo, se on ihan totta, ja siis nuori yleisöhän ei ole Facebookissa. Mm. Ehkä joskus saattavat vilahtaa siellä, mutta he pitää sitä aika vanhanaikaisena. Ja ymmärrän kyllä hirveän hyvin, ja mun mielestä sekin on ihan hienoa, että he sen sanoo suoraan ja siitäkin pääsee keskustelemaan, mutta joo, se on meidän ikäisiä palveleva ja sinne on tullut vanhempaa väkeä kyllä, mutta nuoremmat ei sinne tule. Joo, ja siihen pitäisi keksiä joku ratkaisu, siis tubessa voi keskustella, mutta oli hyvä mitä sä sanoit, että mä oon yrittänyt pitää nyt trollit poissa sieltä Facebook-ryhmässä, eli mä aika hyvin onnistuinkin, mutta sitten taas katsoo vaikka YouTuben kommentteja, niin nehän nyt on aika kaikilla rakkaudella vaan kuulijoille, niin on niin kuin löytyy sitä trollikulmaakin sitten. Joo. Sieltä, koska pääset anonyymin nimimerkin mukaan keskustelemaan. Ja sinne mä toivoisin, että jengi lähtisi kirjoittelemaan omalla nimellään, että se vähän niin kuin muuttuisi tavallaan aidommaksi keskustelu, kun se ei ole sitten niin kuin semmoista provoilua vaan. Joo, se on ihan totta, ja mun mielestä mä pidän trolleja hirveän mielenkiintoisia itse asiassa psykologiselta kannalta, koska sehän liittyy siihen, että me ollaan onnistuttu herättää jotain tunteita ja sen takia siellä trollataan, mutta sitten ne taustasyyt, minkä takia trollit haluaa kommentoida, niin ne yleensä tulee sieltä heistä itsestään. Joo, täytyy tässä tunnustaa. Meillä on ollut muutama sivukeskustelu joistain ihmisistä, jotka on kommentoinut, että minkälaista taustatarinaa siellä on, mutta kaikkihan me ollaan aika kompleksisia, että turha sitäkään niin kuin kauheasti liikaa miettiä juurisyitä ihmisten niin kuin kommunikaatioihin. Tuossa
ehkä voisi tuosta awareness recreationista niin tuota, puhua vähän enemmän, että mitä se pyrkii sitten tietoisuutta uudelleen luomaan, mikä sanana niin kuulostaa vähän oudolta. Joo, joo. Meidän tavoite on tuoda psykologian ja etiikan tiede löytöjä ihmisten arkeen, eli tavallaan soveltaa sitä ja pureskella enemmän valmiiksi niin, että ihmiset pystyisi todella saamaan siitä jotain apuja siihen omaan toimintaansa ja mitä ikinä he haluaakaan tehdä. Psykologiassa on tehty ihan hirveän hienoja löytöjä ja siellä on todella hienoja teorioita todella paljon, mutta silloin kun ne jää sinne tieteen puolelle, joitakin on arkipäivästynyt jo esimerkiksi Freudin nämä defenssimekanismit on aika arkikielessä mukana, että ihmiset osaa käyttää kyllä niitä tiettyjä sanoja. He usein tietää, että he saattaa sublimoida silloin, kun on stressaantuneina, niin ne saattaa siivota ihan hullunaan tai käydä salilla tai juoksemassa tai jotain ja purkaa sitä energiaa johonkin tekemiseen. Ja samoin sitten välttelyt ja kaikki tollaiset, niin kyllä ne on niin kuin ihmisten tietoisuudessa jo, mutta kun miettii, että Freud kuitenkin niin kuin teki viime vuosituhannella ja omat teoriansa ja monet tämän alan ammattilaiset sitten on jatkanut sitä tutkimusta todella hienosti ja sitä edelleen Jenkeissä varsinkin jatketaan. Ja meidänkin psykiatrian kirjoissa opetetaan vielä niitä Freudin teorioita, niin kuitenkin se ihan ydin, kuinka sitä sovelletaan arkikäytössä, ei ole lyönyt itseänsä läpi ja se harmittaa mua ihan hirveästi, koska siitä siis olisi hyötyä. Väitätkö sä, että Freud on vielä psykologian psykiatrian niin kuin vahva pohja, itse siis tätä dikkailee Jungia vaan, koska se on niin kuin vaan niin kaunista tavallaan proosaa suorastaan, mutta molemmat mun mielestä kyllä ei ole välttämättä kauhean hyviä niin kuin, todellisuuden kuvaajia, että on tämmöinen niin kuin, jonkinlainen behavioristinen rationalisti, että muuhun vetää joku tämmöiset Piagetin kehitysteoriat ja tavallaan sitten vaikka ihan kokeellisen psykologian testit, ja mua on niin siis kiehtonut vaikka nyt tämä Milgramin Stanford Prison Experimentin niin kuin tuho, joka oli mielestäni täysin manipuloitu koe. Mutta nehän niin kuin psykologian varhaiset ajattelijat, niin nehän ei oikeastaan mun mielestä kyllä testannut yhtään mitään. Ne oli vaan niin kuin ihan filosofisesti keksinyt ne päästään. Onko tämä sun mielestä reilua ajattelua? On ja ei. Siinä on puolensa. Siis, noihan on yksittäisiä ihmisiä ja yksittäisiä teorioita, ja kun miettii kuitenkin psykologiaa tieteenä, niin sehän on ihan äärimmäisen laaja. Että ne on vain yksityiskohtia siellä, ja tavallaan niistä tulee se kokonaisuus, että eihän noi ole niin kuin, valtavirtaa eikä painavia asioita, kun psykologiassa on ihan niin kuin miljoonit tai muitakin asioita. Mutta he on hirveän hyvin osunut siihen. Mä pidän myös Jungista, mutta he on hirveän hyvin niinä aikoina osunut siihen ihmisen niin kuin inhimilliseen käyttäytymiseen ja osannut kuvata sitä, mikä pätee vielä nykypäivänäkin. Et ei se ole muuttunut. Me ihmiset ei olla oikeasti muututtu niin hirveästi ja se on mun mielestä hienoa ja se on hienoa, että ne työt on säilynyt. Kyllähän Freud on tehnyt paljon sellaista hullukuristakin asiaa ja ei hänen kaikki tuotantonsa ole ihan niin kuin julkaisukelpoista, mutta toi on hirveän hyvä esimerkki siitä, että se on säilynyt vielä. Joo tämmöiset metarakenteet aivoissa on niin kuin kiehtovia, mutta jotenkin tämmöinen niin kuin jopa jäi vaan mieleen tuosta, oli tämä Kahnemanin hidas ja nopea systeemi, jossa hän niin kuin aluksi myöntää, että eihän niin kuin aivoissa välttämättä ole mitään kahta systeemiä tavallaan niin kuin fyysisenä ja niin kuin rakenteena, mutta se niin kuin vaan auttaa meidän ajattelusta, että kaikki nämä on mun mielestä vähän kuitenkin metakikkailu, että ne aivot on sitten joku plastinen möykky, joka reagoi niin kuin signaaleihin, mutta että löytyykö sieltä oikeasti jotain niin kuin egoja ja superegoja, niin se on mun mielestä hieman maallikkona kyseenalaista. Niin, siis se liittyy tietoisuuteen nimenomaan, että se nyt oli Freudin tapa ilmaista noita asioita, mutta hän todella älykkäästi havaitsi, että meillä on sellainen
aihealue, mikä ei ole niin tietoinen. Ja siitä kuitenkin pystyy pääsemään tietoiseksi. Että kyllä se pätee edelleenkin, mutta se, kuinka hän on ne nimennyt, niin se on sitten hänen oma asiansa ja joo, mitä kaikkea hän on ripotellut siihen ympärille. Niin. Joo, sori, mä nyt lähdin jo heti suolaan sua tässä. Joo, mutta ei mitään. Kiehtoo mua. Pitäisi siis enemmänkin olla näitä tavallaan sosiaalisuuden ja psykologian aiheita tässä, että ei ole kaikki pelkkää taloutta. Että se joo, on niin kuin kauhean mielenkiintoista. Niin, ja kuitenkin se psykologia vaikuttaa talouteenkin aika paljon. Joo. Mä luulen, että mä kiitän sua tästä pohdinnasta ja palkitsen sut tosiaan tällä kirjalla ja jatkan vaan kommentointia ja pistäkäähän kaikki kommentteja tuohon joko Facebookiin tai sitten sinne Googlen tai minne nyt haluattakaan Twitteriin ja mä laitan kanssa sun yhteystiedot tuonne tähän sitten jaksolinkkeihin. Joo, kiitos. Joo, kiitoksia käynnistä ja tosiaan hienoa, että osallistut. On hienoa osallistua. No niin. Kiitos. Moi.